Tervepä terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla vähän puhutaan siitä, että mitä tarvitsee ottaa huomioon, kun valitaan itselle kesämakuupussia, eli kesävaeltamiseen sopivaa makuupussia. Ja lähtökohtaisesti myös nyt ajattelemme sitä, että miten me saadaan siitä makuupussista mahdollisimman pieneen pakkaantuva, mahdollisimman kevyt, mutta myöskin samalla sellainen, että se olisi käyttäjälleen mahdollisimman mieluinen. Tervetuloa tämän videon pariin. No niin, eli ensinnäkin kesällähän nyt puhutaan siis Suomen kesävaeltamisesta, eli vaeltamisesta pohjoismaisissa olosuhteissa. Eli silloinhan toki voi lämpötila olla öisin, sitten mennä painua sinne nollan tietämiin tai mennä jopa joskus pikkasen pakkaselle. Eli siinä mielessä nyt kun puhutaan kesämakuupussista, niin silläpä usein jopa tarkoitetaan 3 vuoden ajan makuupussia. Eli nämä niin sanotut kesämakuupussit ei välttämättä ole Suomen kesään soveltuvia. Ne saattavat sopia ihan hyvin tuonne esimerkiksi Keski-Euroopan kesään tai sitten tämmöiseen niin kuin tuvissa nukkumiseen tai muuhun tällaiseen niin kuin retkeilykäyttöön tai autoretkeilyyn tai muuhun. Mutta silloin kun puhutaan niin kuin vaeltamiseen kesälle, Suomen olosuhteisiin tai pohjoisen olosuhteisiin sopivasta makuupussista, niin silloin yleensä puhutaan 3 vuoden ajan makuupussista, jolloin riippuen sukupuolesta se limitti tai komfortti, niin saa olla, ainakin mun mielestä saa olla siellä nollan tietämillä. Tässä esimerkki pussina on nyt tämmöinen Thermarestin Parsec 0. Tämä Parsec 0 on sellainen makuupussi, jossa on 800 fil Powerin untuvaa, eli jos sitä untuvasta pähkinän kuoressa sanoisin sen verran, että mitä korkeampi se untuvan fill power -luku on, niin sitä paremmin se painoonsa suhteutettuna eristää. Eli mitä korkeampi luku, sitä parempi eristävyys, jos sitä untuvaa on sama määrä, mutta jos pyritään saamaan sama eristävyys, niin mitä korkeampi luku, niin untuvaa voidaan ottaa vähemmän, jolloin se tietenkin pakkaantuu pienempään ja painaa vähemmän. Joo. Tämä on nyt kolmas, tai aktiivivuosien aikana tämä on nyt kolmas tällainen niin sanottu nollakelin makuupussi, mikä itsellä on käytössä. Mulla aikaisemmin ollut Warm Beastsin Viking 300, joka oli muistaakseni, olikohan se nolla vai plus yksi vai miinus yksi, saattoi olla miinus yksi, mutta joka tapauksessa siellä samoilla spekseillä suurin piirtein. Se oli sellainen makuupussi, millä itse en tarjennut kuin ehkä johonkin plus 5 asteeseen asti, eli sen jälkeen se rupesi itsellä tuntumaan kylmältä. Ja sittenpä seuraavaksi minulle tuli käyttöön Haaglöfsin, olikohan ne Setus miinus ykköset, jota sitten kyllä käytin niin kuin monta vuotta, varmaan 3-4 vuotta tuossa kaikilla reissuilla, eli niillä tuli nukuttua karkeasti arvioiden noin 300 yötä. Ja mä sanoisin, että se pussi oli oikein hyvä, se pakkaantui hyvään, se tuli semmoisessa vedenpitävässä säkissä. Ja sillä mä kyllä niin kuin koin tarkenevani sinne nollakeliin asti. Se oli hyvä pussi, hyvä muotoilu, hyvä hupunkiristys, mikä nimenomaan oli se juttu siinä, se hupunkiristys, mutta palataan kohta niihin lisää. Ja sitten nyt viimeisimpänä vuoden verran ollut sit käytössä tämä Parsec 0. Ja tämä myöskin, niin mä koen, että täällä tarkenee äärimmäisen hyvin sinne nollakelin paikkeille. Eli täällä pystyy hyvin menemään niin keväästä syksyyn. Katsotaan vähän, mä avaan tämän paketin tästä, niin katsotaan vähän, että minkälainen tämä on täältä sisältä. Eli tässä mä harvoin, tai lähtökohtaisesti en pidä tuotteiden omista pakkauksista, on ne sitten tyynyjen pakkauksia tai makualustojen tai makuupussien, mutta tämä Thermarestin nämä pakkauksethan on, tässä pienessä makuupussissa tämä mun mielestä toimii tosi hyvin, tämän saa kompressoitua tosi pieneen tilaan, mutta sitten ne käyttää tätä saman tyylistä tämmöistä putkilon mallista kompressiopussia muun muassa noissa Polar Rangerissa ja näissä niin kuin järeimmissä makuupusseissa, muun muassa taas niissä se ei toimi ollenkaan, mutta nämä on tietenkin makuasioita, mutta omat mielipiteeni perustuvat vain omiin mielipiteisiin ja kokemuksiini. Okei, tässä on tämä makuupussi ja annetaan tämän tässä vähän nyt ilmaantua.
Mutta se, mitä kannattaa niin kesämakuupussien valittaessa nyt ottaa huomioon, eli jos nyt ensisijaisesti haetaan mahdollisimman kevyttä ja mahdollisimman hyvää pakkauskokoa, niin silloin katsoisin, että siinä on ensinnäkin ne pintamateriaalit on semmoisia suhteellisen ohuita, ja sitten se, mutta enimmäkseen kiinnittäisi huomiota siihen, mitä se täyte on. Eli jos puhutaan untuvapussista, niin että mahdollisimman korkea se untuvan fill power -luku, jotta me saadaan sinne korkealaatuinen untuva sisälle. Mutta sitten mä kiinnittäisin huomiota seuraaviin asioihin, eli ensinnäkin, että se makuupussi on niin kuin sopivan mittainen. Tämä on 196 on nukkujan maksimipituus ja itse on 187, eli tämä on itsellä aika hyvä. Tänne jää semmoinen 10 senttiä semmoista ihan ylimääräistä tilaa tuonne, mikä on mun mielestä tosi kivasta. Se antaa niin kuin välillä, voi ottaa sitä tilaa vähän varpaille ja jos tarvetta, välillä voi ottaa vähän pääseudulle. Se on mun mielestä hyvä, että tässä on tätä tilaa. Tässä on leveyttä riittävästi, eli leveyden puolesta katsoisin sen, että jos nukut sillä tavalla, että sulla on kädet tällä tavalla sivuilla, niin ne kädet ei paina täältä sitä makuupussin eristettä kasaan, niin siihen kiinnittäisin huomiota, eli että se on riittävän leveä. Toinen vaihtoehto, mihin itsekin on opetellut, niin on sitten se, että nukkuu vähän kädet näin, eli pidän itseäni sellaisena ylhäältäpäin katsottuna ehkä semmoisen ovaalimuotoisena, niin sillä mä pyrin olemaan samanmuotoinen kuin se makuupussi, jotta mä en paina sitä eristettä kasaan ja sitä kautta sitten tee käsille kylmää. Sitten mihin itse on huomannut, että on niin kuin itselle tärkeä asia, niin on se, että täällä on jalkapäässä on tilaa. Mä muun muassa Thermarestiltä kokeilin sitä vielä 200 grammaa kevyempää makuupussia, missä oli samat lämpöarvot, mutta se meni täältä jalkopäästä niin kapeaksi, että mä koin sen niin, että se mun jaloilla ei ollut siellä tilaa olla, mä en nukkunut niin hyvin siinä asennossa, mihin se makuupussi oli tarkoitettu, ja sitten kun mä yritän laittaa jalkoja pikkasen leveämmin, niin ne jalat painaa se eristeen kasaan, jolloin sinne jalkopäähän rupesi tulee kylmä. Eli mä ajattelin sen niin, että sitten jotta saadaan se optimoitua mahdollisimman hyvin siihen itselle sopiva, niin miettisin sitä, että minkälainen on se oma nukkuma-asento, kuinka paljon haluaa tilaa hartioille, kuinka paljon haluaa tilaa jaloille, kuinka paljon tarvii tilaa niin kuin päänseudulle, niin niihin kiinnittäisi huomiota. Sitten toinen, tai en tiedä monesko asia, on tämä vetoketju. Esimerkiksi tässä makuupussissa tämä vetoketju tulee tänne suhteellisen niin kuin päätyyn asti, mikä on myöskin kokisin, että on erittäin niin kuin hyvä juttu. Se ehkä vähän parantaa sitä käytettävyyttä, eli jos olet tosi niin kuin ketterä ja niin kuin pystyt hyvin niin kuin olet taipuissa ja ketterä kaveri, niin se lyhyempikin vetoketju voi toimia ihan hyvin, mutta ainakin itsellä kun rupeaa olemaan jo sillä tavalla, että niin kuin, että kaipaa vähän sitä komforttia, että se on niin kuin käytettävyyttä ja mukavuutta myöskin, niin koin, että kun siinä Thermarestin kevyemmässä makuupussissa tämä vetoketju oli huomattavasti lyhyempi, niin siinä oli myöskin paljon vaikeampi mennä sinne makuupussin sisälle ja tulla sitten makuupussista pois. Senpä takia mä sitten tykästyin ja päädyin kuitenkin tähän versioon, missä on tämä pidempi vetoketju, jotta se käytettävyys olisi itselle sopiva. Sitten hupun seutu on oleellinen asia, eli se, että tässä esimerkiksi mä tykkään itse tästä, kun tämä on niin kuin muotoiltu, tämä hyvä huppu, tässä on tämmöinen hupun vielä tämmöinen niin kuin lippa ja sitten täällä on tämmöinen jonkunnäköinen niin kuin lämpökaulusta. Lämpökauluksessa ei ole mitään kiristystä itsessään, mutta sitten kun tämä itse suua, kun kiristetään pieneksi, niin tämän saa todella todella pieneksi ja sitten tuossa on vielä noin lipat, eli sä saat sen pienen hengitysaukon vaan tuohon. Ja tätä mä pitäisin niin kuin tosi tärkeänä asiana siinä, että miten se makuupussi oikeasti säilyttää sen lämmön, mikä sun keho tuottaa. Eli siinä mielessä, vaikka tämä olisi ihan samalla EN-standardispekseillä kuin esimerkiksi Vaikin 300 tai sitten se joku muu nollakeliin sopiva makuupussi, niin vaikka se olisi samalla lämpöarvoilla, mutta jos se kiristykset ja muotoilu ja se, että kuinka se lämpö siellä sisällä saadaan pysymään, niin jos se on tehty jotenkin eri tavalla, niin se menettää sitä lämpöä enemmän, eikä se silloin ole niin lämmin se makuupussi enää siellä kaikista kylmimpinä kesäöinä. Esimerkiksi tässä tapauksessa niin se, että täällä ei ole mitään kiristyksiä erikseen noissa lipoissa, niin se tietenkin keventää tätä rakennetta. Sitten täällä on niin kuin nappi täällä ylhäällä, eli tästä napista saadaan kiinni laitettua, jolloin sitten taas vetoketjua voidaan aukaista täältäkin tarvittaessa ja se makuupussi kuitenkin pysyy sun päällä.
Se muuten vielä sanoisin tuosta, että kun vähän pidempi tuo vetoketju, niin se mahdollistaa myöskin sen, että sä voit helpommin käyttää sitä makuupussia vähän niin kuin peittotyylisesti sun päällä. Eihän sitä täysin peittoa saa, mutta se voi olla kokonaan se vetoketju auki ja se voi olla sun päällä peittona silloin, kun on taas niitä kesän lämpimämpiä öitä. Lämpimimpiä öitä. Mä sanoisin, että kiinnitä huomiota siihen, että mitä se on se täyte, eli minkä laatuista untuvaa siellä on. Katso, että se makuupussi on oikein pituinen, oikein muotoinen, siellä on hyvät kiristykset, ja sitten sitä kautta sä voit ruveta saamaan itsellesi mahdollisimman hyvin eristävän makuupussin kesäkäyttöön, mikä sitten usein on myöskin niin kuin kevyempi. Eli se keveys tuli se tuntuvasta ja sitten nämä muut ominaisuudet on lähinnä sitä, millä saat sen lämmön pidettyä ja mitä niin kuin parantaa sitä käytettävyyttä. Ja lähinnä tässäkin vielä, että tämä kyseinen makuupussi on niin kuin ollut mulle hyvä, mutta enhän mä missään nimessä voi sanoa, että tämä olisi niin kuin jollekin muulle hyvä. Et ehkä jos on 187 pitkä tämmöinen NS-normaali vartaloinen mieshenkilö, niin ehkä tämä makuupussi voi olla hänelle hyvä, mutta sitten taas jos on harteikkaampi kaveri tai tarkenee huonommin tai on niin kuin jotain muuta, mikä vaikuttaa siihen tarkenemiseen, niin sitten toki kannattaa ottaa ehkä pikkasen enemmän sitä leveyttä siihen makuupussiin, joku wide-versio, tai sitten kannattaa ottaa vähän korkealaatuisempaa untuvaa tai sitä untuvaa määrällisesti enemmän. Tällaisiin asioihin kiinnittäisin huomiota, kun lähtee itsellensä valitsemaan kesämakuupussia. Ja samalla nyt tässä samalla tulee sitten tämä mitä mieltä, eli tästä makuupussista on kyllä kaiken kaikkiaan sitä mieltä, että on mun tämänhetkisen käsityksen mukaan tämä on ihan 10/10 tai 5/5. Eli aivan niin kuin viimeisen päälle toimiva makuupussi, tämä on ollut mulle kyllä hyvä toistaiseksi. Mutta tokihan niitä saattaa tulla uusia tai joskus törmää jollain tavalla vielä parempaa. Mutta ainakin semmoinen, että mitään en ole erityisesti osannut kaivata parempaa. Terveisiä täältä Puijon metsästä. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa Metsän Parran kanava. Keskustele kesämakuupusseista vaikka kommentoimalla tähän videon alle jotain, tai mene meidän Retkeilyvarusteet Facebook-ryhmään, siellä voit keskustella aiheesta, ja sitten vois myöskin käydä kurkkaamassa, sinne rupeaa pikkuhiljaa tulemaan sisältöä tuonne forestbeard.com nettisivuille, jotka sitten on Metsän Parran viralliset nettisivut. Kiitoksia kun katsoit, oikein hyvää kesän jatkoa, ja muistakaa retkeille, se on moi!